No moro. Tämä olisi tämmöinen videosarja tässä alkamassa. Ja siihen liittyy oskilloskoopit, sitten funktiogeneraattorit ja sitten vaihtovirtalähde ja sitten tasavirtalähde ja niiden tutkiminen. No lähdetään katsomaan tästä tämmöistä hommaa, että tämä kuva tässä näin, niin tuossa kirjassa sivulla 223 oli tämä sama juttu käyty läpi, että minkälaisia eri jännitemuotoja tai aaltomuotoja sitten meillä on olemassa. Ja periaatteessa tämä nyt sitten ehkäpä liittyy enemmän sen niin kuin elektroniikkapuolelle, mutta totta kai sitten vaikkapa tämä sinialtojuttu, tämä näin, niin tämä liittyy sitten myöskin sähkövoimatekniikkaan, koska sähköverkossa oleva jännite on sitten sinialtoa. Ja käymme sitten läpi tässä nämä, mitä tarkoittaa. Ja periaatteessa tämä vaihtosähkötekniikan tämmöinen niin kuin pointti on se, että meillä on aina tämmöinen jonkinnäköinen tämmöinen kuvaaja, että tässä on aina aika akseli tänne päin, tuolla on näin. Että se voisi olla vaikkapa sekunteja, että 1, 2, 3, 4, mutta se on kyllä yleensä paljon pienempi niin kuin suure arvo. Että se on vaikkapa millisekunteina olisi tässä, että 1, 2, 3, 4, 5, 6 olisi näin. Sitten tuossa ylöspäin on jännite näin. Ja sehän meinasi tämmönen homma, kun oli sinialto, mikä me on tässä. Niin tämmönen kuva, mikä tässäkin sitten on, tämmönen näin täällä. Niin se kuvaa semmoista vähän niin kuin pysäytyskuvaa, snapshottia jostakin tilanteesta voisi olla. Että jos me jännite on lähtenyt tosta kohdasta nolla, 0 volttia, 0 sekuntia, tai 0 millisekuntia, ihan mikä vaan. Sillä ei ole mitään väliä, mikä tämän aika-akselin se on se itse välimatkat siinä. Niin, okei, tosta mennään näin ja sitten mennään tämän ensimmäisen positiivisen puolijakson yläpäähän näin. Sitten mennään nollaan. Ja sitten tulee periaatteessa sama juttu, mutta se menee sitten miinuksen puolelle. Tossa näin. Tossa, tämä on negatiivinen puolijakso, niin tämä on sen huippuarvo täällä, kunnes päästään takaisin tuohon nollaan. On näin. Eli periaatteessa tässä on näin, että se on tosta. Tästä kun lähdetään toi ylös, alas, miinukseen ja takaisin ylös, niin tosta tohon on yksi koko jakso. Se nimittäin helposti niin kuin luulee, että se on vain tämä ensimmäinen tässä, että tosta tänne. Ei ollut. Se oli vain puolet siitä. Se on tosta, näin ja tonne. Se on tämmönen homma. No, ehkäpä se kaikille tutuin tämmönen asia oli semmonen kuin 50 hertsiä. Niin sehän meinas sitä asiaa, että tosta tähän ja tohon. Semmonen pätkä tapahtuu 50 kertaa sekunnissa. Niin se on tämän meidän, siis Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Saksassa, tässä Pohjois-Euroopassa ja monessa muussa maassa, niin on tämä meidän sähköverkon taajuus on 50 hertsiä. Se on niinku totta, se on näin. Ja vieläpä semmonenkin, että tämä Pohjoismaat tässä kun mennään näin, niin siellä Ruotsissa ja Norjassa, tuolla niin siellä alkaa jännite samaan aikaan samasta kohdasta nolla. Nollasta menee näin tuolla näin. Elikkä silloin, että jos vaikka sähköenergiaa tuodaan Ruotsista Suomeen tai toisinpäin ihan miten vaan, niin ei tarvi niin kuin tehdä mitään temppuja sen suhteen, että jos se olisi eri kohdassa se nollakohta. Jos se nollakohta olisi vaikka Ruotsissa tässä puolessa välissä, laittaa sitten siinä johdot yhteen. Tulisi aika pahanäköinen oikosluku. Mutta jos ne ovat samassa kohdassa, ei ole mitään hätää, se menee tuolla. No niin, se meni vähän yli. Mutta palataan siihen 50 Hz asiaan. Niin sitten oli semmoinen laskusääntö, kun 1/50. Se antaa meille semmoisen luvun kuin
0,02 sekuntia, eli 20 millisekuntia, niin se on sitten toi kohta. 20 millisekuntia on mennyt siitä, kun se on lähtenyt tosta, se ensimmäinen näin. Eli 0,02 sekuntia on mennyt silloin aikaa tossa. Että jos semmoista yrittäisi piirtää kynällä tämmöistä niin kuin näin, niin siinä loppuisi paperi kesken tossa. Ei kellään niin kuin olisi semmoinen homma. Niin sen takia meillä on sitten annettu tämmöinen niin kuin tapa, että se voi piirtää tässä sitten näin. Se on se tilanne tossa kohtaa, se on niin kuin pysäytyskuva. Ja se sitten jatkaa täällä jossakin tuolla menemään se sitten niin kuin todellinen tämä aalto. Okei. Ja se myöskin on sitten alkanut joskus täältä aikaisemmin näin. Mutta tossa kohtaa tästä tonne. Se on tämän näköinen. Okei, siniaalto. Se on siinä. No sitten tässä on näin, että niitä aaltomuotoja on sitten pääosin muutamaa erilaista olemassa. No tämä on tämmöinen kuin sahalaita-aalto. Eli se jännite, mikä tässä sitten on, lähtenyt tuolta nollasta. Se lähtee nollasta ja nousee niin kuin lineaarisesti johonkin arvoon. Vaikka 1 voltti tai 10, joku vaan. Sitten se menee niin kuin samaan kohtaan kuin se oli, mutta miinusmerkkisenä jatkaa tuolta, näin, olisi tossa. Ehkäpä käyttökohteet tämmöisellä asialla sitten on näin, että jos jossakin menee tämmöinen signaali, niin se voi olla joku elektroniikkalaite, se voi olla joku äänentoistolaite, joku signaalin käsittelylaite, mikä sitten tarvii tämmöistä johonkin vaan. Että semmoista niinku tarkkaa käyttökohdetta, mihin just tämmöinenkin sitten menisi, niin ei välttämättä voi semmoista yksittäistä sanoa. Käyttökohteita on vaikka miten paljon. Sitten tossa kolmioaalto. Lähtee vähän samalla tavalla kuin se sahalaita-aalto. Tosta menee suoraan ylöspäin näin. Sitten laskee myös tossa lineaarisesti näin, että nollaan ja menee sitten miinukselle yhtä paljon tämä, kun toi tuolla menee ylös alas näin täältä. Sama juttu, käyttökohteet, vaikkapa signaalin käsittelyssä, äänentoistossa, joku tämmöinen testi, että millä tavalla joku kaiutin sitten käyttäytyy siellä, olisi näin. No, sitten tossa kanttiaalto, eli lähtee näin, että on joku tietty jännitearvo, vaikkapa 1 voltti, tai sitten 10, joku vaan. Tossa menee näin. Sitten se niin kuin loppuu tossa ja menee sama kohtaan miinukseen. Jatkaa näin. Olisi tossa menisi täältä vaan näin tuolla. Niin tää on tämmönen niin kuin karkea näkemys siitä, että mitä olisi joku tiedonsiirto. Siis digitaalinen tiedonsiirto. Kun se on vähän niin kuin 0 ja 1. Jos joku asia on analoginen, niin niitä niin kuin välimatkoja on ääretön määrä, niin kuin vaikka nollasta menisi joku tämmöinen näin tuolla 1 volttiin. Mutta jos joku asia on digitaalinen, se on joko 0 tai se on 1. Että tämä olisi 0, tämä olisi 1. Se olisiko vähän niin kuin loputon sua kertoa niin kuin tästä asiasta, mitä se nyt sitten niin tarkalleen ottaa nämä asiat meinaa, mutta se uusin painos, sähköasennusharjoitukset ja kuulemahetekniikka, niin siellä on digitaalitekniikasta aika laajakin kappale. Voitte katsoa sitä sieltä se, mihin niitä 0 ja 1 voi käyttää. Okay. Ja sitten vaikka tässäkin näin, että mikä tässä olisi sitten se koko jakson niin kuin muoto. Okay, se lähtee niin kuin tosta 0 sekunti on tuolta. Lähtee täältä, menee alas, ylös ja noin. Tässä kohtaa. Ja sitten lähtee niinku saman näköinen lähtee ylöspäin tosta. Menee näin. Se olisi toinen. Et aina kun lähtee semmoinen samanlainen, saman näköinen kuva tossa, niin tulee aina uusi tämmönen tuolla. Ja sitten näin, että jos mä zoomaan tästä nyt sitten nyt nämä kaikki tähän näkyvien vielä kerran näin, niin ajatellaanpa sitä näin, että mitä jännitearvoja sitten näillä voisi ehkäpä olla. Niin siniaallolla tää näin tuolla, niin ajatellaanpa semmonen asia, että sulla on joku kaiutin ja siellä vaikka sitten semmonen kuin 1000 hertsiä
olisi näin. Eli 1000 kertaa sekunnissa menisi tämmöinen tässä näin. Jännite olisi vaikka sinne 3 volttia ja laittaisi semmoisen vähän niin kuin plus- ja miinusjohdot johon kaiuttimeen. Niin se voisi kuulostaa semmoiselta, kun joku viheltäisi. Se olisi niin kuin näin. Mutta toisaalta tämä sinijaltokin tässä, niin nyt kun mennään niin kuin tästä ihan muutamasta voltista, siis tyyliin kaiuttimet, kun ottaa semmoisen jännitteen toimijakseen, niin se on niin kuin se, tämä ääripää niin kuin täällä niin kuin pienemmällä päällä. Mutta sitten kun mennään tuonne verkkojännite 230, joka muuten oikeasti oli, tehollisarvo oli se homma. Verkkojännitteen, siis 230, se huippuarvo, mikä täällä on, on 325 volttia. Ei ole 230, vaan 325, se on näin. Okei, mennään eteenpäin tuolta 400 kilovolttitasojuttuihin, se on niinku siellä. Mutta tämä sahalaitajuttu, kanttialtojuttu, kolmioaalto, tämmöiset muut, niin niiden jännitteet on tyyliin nollasta vaikkapa 10 volttiin tai joku tämmöinen. Ei missään tarvita sahalaita-aaltoa, että täällä olisi joku 1000 volttia. Ei, että se on tämmöisen niin kuin signaalin käsittelyyn äänentoisto juttu, elektroniikka-asiat on niin kuin nämä tässä. Kyllä tämäkin on, mutta nämä kolme niin kuin pääosin täällä. Että semmoinen.